suora urheilu selkeästi kilpamuoto, kun sitten taas tonne isompiin kun mennään, niin alkaa viihdearvo voittamaan. Otetaan noin ruuet tämmöisellä, kun täältä tippuu mutteleita ja ruueja täältä meidän listassa. Huudetaanpas taas. Hakkaa! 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 Eli kuten havaitaan, hyvin maltillista on. Siellä linjassa pysytään. Sieltä voidaan yrittää kalastaa. Me puhutaan termistä. Sieltä Rännämällä haettiin yksi kaata, mutta linja hajoaa ja sieltä itse asiassa nyt otettiin sitten läpijuoksu tässä Ruohopäät vedettiinkin läpi sinne linjan toiselle puolelle. Nyt lähti linja leviämään ja moninäköistä tekemistä sitten. Ja sieltä Teemu laivuudetti koskia jalkoja alta, mutta ei onnistunut vielä. Äijälle ei oikein. Joo. Sellainen, että äijä siellä voi olla just. Se on paljon sitä painia. Niin. Ei se mitään hakkaamalla saa vaan väsytettyä. Tässä kyllä ilman tavardeja oltaisiin kyllä sormisuussa, kuka on oma ja kuka on vastustaja. Kun itsellä jatkoa polvi vaan. Joo. Joitakin kaatoja siellä on. Tosi hyvä näitä kanttisia. Oli joo. Ei luova. Nyt se lähtee. Joo. Kyllä se välillä jos näkee, joku on nurkassa, se on 2-3 jätkää kanssa molemmin puolin. Ja tälle erälle saatiin ratkaisu. Ei tarvitse vaihtaa maajoukkuetta. Ei tarvitse. Joka tosiaan johtuu osittain myös, kun tää listi on sen vähän pieni. Tässä esimerkiksi tapardittomien linjassa tässä keskeltä näkee hyvin toi Joonas Lammasniemen pitkän linjapolen, mikä on hyvin tyypillinen massakategorialla se sitten. Oletko kalastaa? Joo. Sitten yrittää tulla. Sieltä yritetään saada vastustajaa linjan niin sanotusti omalle puolelle. Saadaan rikottua sekä linjaa että vastustajaa sitten porukalla pois tuosta ottelusta. Toinen puoli käy jo hieman hajoamaan, toisella puolella vielä pidetään malttia. Ja sieltä Teemu Laivamäki tekee peliliikkeenä keskeltä. Tämä listi tosiaan ei ole ehkä se juoksijan unelmalisti kokonsa puolesta, mutta erityisesti tässä vaiheessa, kun nämä linjat käyvät hajoamaan, niin tulee sitten ne paikat niille ottelijoille, joilla sitä kiihtyvyyttä riittää ja pääsevät tekemään nopeita kaatoja nimenomaan vastustajan pimeästä kulmasta. Ja sieltä hieno Joonaksen ja Eeron yhteispeli. Ja haetaanko sieltä? Lonkka sieltä.
Marcellista kuin ympärillä. Joka suunnalla tulee pommia. Aika pitkään herrasella sen räpisköön mukana, mutta hyvin tyypillinen urheiluvamma. Ja turististen vammat on vähän turhan yleisiä. Ja mustelmia saattaa saada, vaikka ei itse ole tullut ottelemassakaan. Täällä tapahtumapaikalla sattuu ja tapahtuu kaikenlaista. Ja itse asiassa lajihan on sitten jännittävä täällä välillä, kun sä tulet matsaamassa, että sä löydät itse asiassa mustelmia, joiden synnystä sä et tiedä, mistä ne on tullut. Että adrenaliini on siitä kiva asia, että aina ei tiedä, mistä vahingot on tullut. Nimimerkillä mulla on semmoinen kämmenen kokoinen mustelma kädessä viime viikolla mun seifinkisoista, ei mulle mitään havaita, mitä se on tullut. Ja nyt kun se oli kuitenkin pehmovarusteesta, missä kyllä yleensä tulee niitä mustelmia enemmän kuin tuolla panssarissa. Joo, tää on myös hauska ilmiö, että pehmoissa otteleminen usein sattuu enemmän kuin pelleissä. Jos otellaan sille, että lyödään oikeasti kovaa. Nyt mennään taas rauhallisesti ja sieltä selkeästi haetaan jotain tämmöisiä kalasteluliikkeitä. Eli kalastaminen tarkoittaa tuolla pitkällä linjapuolella esimerkiksi jonkun koukkaamista, aseesta koukkaamista. Ja sieltä jälleen teekulaihoja juoksupeliä läpi ja Eero Virtanen perässä. 2 Suomen tosiaan ehkä nopeimmat jalat siellä lähtee pyllyttämään naapurin linjan taakse. Siellä hyvää puhetta siitä, että Eero tarvitsee apua. Ei tarvitse. Irti on. Teemu nyt, Teemu sama paikka! Hiekkapölis. Joinakin oikein kuumilla kesämuistina kyllä muistan, että tätäkin hiekkakenttää on kasteltu. Mutta nyt vasta tässä vaiheessa iltapäivää saadaan onneksi näitä pölypilviä. Taidettiinpä joskus kastella suolavetellä ja se näkyi ja tuntui sitten turnauksen jälkeen tuolla treeniksen huoltonurkkauksessa. Joo, varsinkin on terästä ja nehän ruostuu totta kai. Niin kuin teräs ruostuu, joten semmoista suolavedellä kasteleminen yleensä aiheuttaa ikäviä jälkitoimenpiteitä. Panssareiden kuntoa myös valvotaan tuomareiden puitteissa. Liian ruosteisilla ja kuluneilla varusteilla ei ole asiaa listiin. Tämäkin on yksi turvallisuusasia. Kyllä, ja nyt taas jälleen lopetetaan YV voittoon, eli tämä Tapahtumaton maajoukkueen väki vei tämän ylivoimalla. Tämä oli meidän osalta otteluiden osalta varmaankin tässä. Väitän, että jokainen ottelija, joka on ollut äskenkin listissä, ovat aivan kaikkensa antaneet.